Roberts Jekimovs ja näin Jokipoja 2-1 vieras johtoon. Joo, niin kuin sanoit, niin ylipelaa todella pitkällä on maalisuutta, mutta tietysti puolustajan tehtävä on maalin takaa pyrkii estämään noin syötet maalin eteen, että keskellinen maltillisesti pitää kiekkoa ja heittää sitten tommosen rystyn tuohon maalin eteen, ja Jekimovs ei sen tarvitse muuta kuin panna kiekko pömpeliin. Se on Ville Eskeliselle tämän kauden 20. Herra, maalin syöttö, se on aika jäätävää menoa 20. ottelun 20. syöttö.